äänet. Se teillä alkava se tikuttaa soippaa. Tähän laitat. Siinä on jotenkin venäläisittää, en tiedä mitä. Venäläisittää. Mitä tuo ukkonen? Se medio, se lennättää palloa. Minullakin medio. Ei kai tuo putkonen. Itse jos sä kuulet tuolla. Medio, se lennättää palloa. Huua sille kysyykö se putkonen? Se on puhelimessa. Ja se näytä yhtä putkoselta, sillä on lyhyemmät hiukset kuin putkasella. Ehkä tuon kaipaamamme poika. Mennään juttelemaan. Niin ne kerkisi redkahdaa.